Minä... roolia sillä. Käymään roolia tänne. Mä uusin kovempaa, mä tiiman. Kuka haluaa traktorirenkaan? Minä! Siitä sieldit. Tässä on kuulta. Mulla on tää kaikki lipillä oikein. Vittu. Oi luuttia, let's go! Oota 13 sekkaa. Joo, oota 13 sekuntia. Se kattoo tota nurkkaa. Oota. Pitää odottaa. Pitää odottaa. Ota rengas siinä poika. Ota rengas saatana. Poika tykkää Käytämä. Kato vaikka mun live, kun ei tiedä missä on. Ei sulla silloin, sulla ei oo live. No, se meni kilometrin päähän. Mä en saanut ampua, mä vaan olin paikalla, että ne tähtäsi silleen moro ammuksen. Juu. Vittu, mä en tuu saamaan tätä mun varvashaju tästä näppäimistöstä tai pöydän pinnasta koskaan. Tuli jo selväksi vitu huoraa. Sinne turpa kiinni, saatana. Peilattu aborttio, perkele. Vitu kierokyrpä Äijä. Hyvä YouTube vaan pääs. Terve menoa YouTube äijät. Ainut asia, miksi äijä on syntynyt, on, että vittu kumiin tuli kolo. Mun näppäimistä speikkiin pöydällä. Tommonen boksi. Mitä? Mikko tiimat. Vitussa tiimat. Ei helvetti, se meni ohi. Kuka on pallo? Kuka on samasta tapat? Veikko, vedätkö vielä kerran sen? Mitä vittua? Ompel mun tuolille. Hei, Jesse! Iskä vetää kun ne on pillurallia tuolla. Jesse, haluatko vetää vielä kerran tähän hyvälle videolle sieltä kuka oli homo? Luka. Okei. Mitä vittua tapahtuu? Alluka! Veikko, sulla on hieno hyvä perse. Miten mä kuullut? Kelaa. Te ette koskaan silleen, että kun sä oot suihkussa, niin sä sitä vittu suihkuseinää, sitä laatotusta vasten painat perseen ja ripuloit. Ja se tulee niin kovalla paineella persen välistä ylöspäin, että se osuu kattoon asti. Mitä on näitä jo puheet ihan oikeesti? Kerran Lapissa tuli semmonen ripuli, että... Sit down! Oi! Sit down! No niin, kuka haluut lapun luo? Ei, mulla oli kerran Lapissa niin mulla oli kerran Lapissa niin kova ripuli, että mä paskoin, niin se meni joku 2 metriä siitä mun perseestä. Ai! Sä halusit mun luo. Mitä vittu, mulla on vain kummerkari. Eikö alku ottaa 20 sekkaa? En. Sokeudu vittu. Puolet vittu. Mitä vittu? Äijä tuli mun viereen. Äijä tuli treffel. Koitit rissaa. Vedit pöntöä tulit istumaan mun viereen. Ripuloimaan ja samaan aikaan risappaa. Tuolla on nekku! Vittu sulla on yhtä pitkä häntä kuin mun kyrpä. Onks teillä koskaan täynyt silleen, että te ootte paskonut niin paljon, että se vessanpönttö on täyttynyt kokonaan, että se paska on ollut sun perseeseen? Mä paskoin kerran nesteen vessan tukkaan. Mäkin. Entäs koulun? Mä kerran paskoin koulun labuaariin. Mä oon summercar-pistolilla hiikkomapää. Siis sä kerran paskoin koulussa labuaariin. Onks sä normaali? En ole. Mitä helvettiä?
Tää yks kyläläinen istui mun päällä, kun mä nukuin. Hieman suusta, tää yks kyläläinen istui mun päällä, kun mä olin sängyssä. Kyläläinen tulee tänne, mä teurastan sitä. Noin. Miten toi osu? Häksyt. Ikimän, miten toi osu? Sä olit siinä seinän takana, mä klikkasin sua, niin sä otit Ai sä tiedät, että mulla on aimbotti. No, sori, nyt meni yli. Kelaa sä meet jonnekin vitu, sinne missä asutkaan hevon perseessä, niin sinne hevosperseen kylän keskustaan ja alat vaan huutamaan ja raivorunkkaamaan. Eikä sä et ole valitettavasti normaali. No et oo sinäkään. Ei sentään jotain positiivista tähän asiaan. Eikö sittenkö palaamaan? Ei. Mitä täällä tapaa? Mitä tää aimassisti tekee? Ei se tee mitään. Ei se tee mitään. Possu kuoli. Toinenkin possu kuoli. Äijä kausi tulee. Paljon se tuli veti törmäke? En mä 2. Vittu mä. Palettaa niin vitus. Kuvaat sä tälläkin hetkellä? Mun piti homostella sitä vitu kevarikuskia sillä mä pidin se tissistäkin. No ei mä mahastakin tissistä. Hyvä Sä et juttu. varmaan yltä tissejä, se on semmonen vitun karage. Freezer-pistooli! Yeah! Voisitko pitää pääsi kiinni ihan silleen Onks niinku? kenellä näkyy? Hyvä, tapa itses. En Tapa ajatellut. Okei, mä voin tappaa itteni. Mä voin tappaa sut. Käy. Mä voin hoitaa se asia sun puolesta. Käy IRL vai Joku tulee videopeleissä? tänne, niin mä lisäännyn valon nopeudella. Lukas homo sammut. Ei no kai se klippat. Joo, kuvaus on päällä. Jos joku tulee tänne, mä alan lisääntymään valon nopeudella. Elä! Tuu lähemmäs. Pussi. Joo, jääkää tänne Tänne mä- sekoilemaan maailman kuselle. Tuu tänne, mä lisäännyn sun naamalle. Luka homo. Sulla on 15 helttiä enää. Ei se häkkis, mä oon vielä Luka. Veikko Luka käyttää häkkiä. Ei kun mulla on tässä semmonen ability, että sulla Tuu on tänne alas, mä lisäännyn. Mitä? Vitu paska. Ai on niin addiktoitunut Minecraft X-Ray, että se käyttää vielä Fortnite sekä X-Ray. Saanko Niin, mä tässä on semmonen ability, että voi käyttää. Pää kaivua vittu, ketä ei kiinnosta. Oliko hullu lisääntymismuovi? Luka, No. terve. Mä olin ihan chillinä nuokku, mä sanoin just niin. Tuleeko teidän varpaista koskaan semmoista harmaata nestettä ulos? Onko teilläkin semmosia vittu kivenkokoisia syyliä teidän jaloissa? Ei oo. Ai kiven vai kiveksen kokoisia? Kiven! Siinä on se kivi. Kuinka iso kivi? Mäkin Mulla on tunnen vitu roolia. siirtolohkare. Mulla on se player side, no ei oo. Mulla on invisible. No niin, oliko mielenkiintoisia? Mä en hae rooli, Luka hakee. Mitä sillä niinku tapahtuu sillä Fortniteissa ihan oikeesti? Ja- Summerkaan! Oot homo Summerkaan! Summerkaan! Menikö sulla tää on 2 peliä sekä sitten pelaatte Fortnite eikä Summercarea tähän? Miksi mut kikkaattiin täältä? Mitä hittoa? Moi Eino. Miksi mut kikkaattiin? Ai vittu. Keskitetään peliin. One shot pika.
Kuulostaa erittäin peliin keskittymiseltä. Onko se pää aika tyhjä? Ootteko koskaan vetänyt niin tommosta vetistä ja märkää helikopteria, että on seinille mennyt niitä vitun pisaroita? En voi vastata. Tyys! Älä lauke. Moi! Moi. Miks vitussa mä oon jumissa tossa kuiltissa? Kuorta paitsi. Otunko? Paljon sulla Mikki, on. mihin sä oot menossa? Moi. Meidän pitäis ottaa haaste, kumpi pystyy ampumaan niitten sperman pisimmälle. Menikö Lukaan Mikälä? Veikko, vedetään kun on... Älä tapaa mua, Veikko. Sperman ampumishaaste, kuka pystyy ampumaan pisimmälle. Ei kukaan ei ammu Lukaa. Me pelleedään Lukalla, okei? Ja kukaan ei ammu mua. Tiimataan, Veikko. Mä ammun sut. Joo. Meidän pitää testaa, kuka pystyy ampumaan niitten spermat pisimmälle, niinku IRL. Mä en oo varma, haluanko mä nähdä sua, Iira. Älä Veikko puiltaa, koska sä Veikko on vähän piriinissä, se käyttää semmoista Volvo-lippistä. Joo. Ootas mä ammun sua sun Älä Veikko. Veikko me ihmisil pois. 102. Mä ammuin sen 120 vaikka. No niin, ei tapella. Okei, Invisible pois. Joo. Mä hiilaan, annat mun hiilata. Noniin. Pikimän on homo. Veikko, ei se ollut yllätys. Veikko, se ei ollut yllätys. Joo. Niin ketään yllätti tuo tieto. Kaikkihan on Joo. tiennyt siellä niinku vuosikaudet. Paitsi Miki ite. Mitä he... Miten se kurvalla Mitä rakkaudella? vittua? Tätä veivaa rahtia, mutta nyt on koko elämä. Veiva mun kullia niinku siinä olisi koko elämä. Ei oisko bangeri ratilla ja polkemilla Fortnite? Ois. Se oikeesti toimii, jos tekee sille. Miten sä esim ammut Veikko tiimata, Veikko. Mä voin sekoilla mut raidentaa Tubatan pää mun päässä. Okei Veikko, sä et oikeesti tapa, mä en tapa sua, mä saan Joo. No niin, sun pitää tehdä silleen. Mä ammun sitä pikimän, älä paraa vitu huoraa! Veikko, mulla on My Summercar-pistoli, me ollaan hyvissä. Älä. Oota, mä tarvitaan tätä. Ootteko te niinku sekoittanut pari eri peliä? Saatana lukka Fortniteissa perkele. My Summer Car -pistooli, mitä ihmettä? Haista vittu. En ajatellut. Joku siirti se jonnekin. Haista vittu. Tikkäs mä puhutaan homo. Mitä? Meillä on tohon. Sulla ei Eino. Puhu perkele ählämä. Meino. Ei mitään asiaa. Veikko. No. Päivä. Nyt Tiima, älä ammu. Joo, sä ite ammat, tärätät sun yhden kerran Mä sillä oon pistolla. ampunut sinua. Sä täräät Musta yhden tuli- kerran. Mulla tuli vittu ampiainen silmään. Waterbo! Musta tulee terroristi. Us. Veikko. Kato tää Veikko, mitä mä teen. Tarviks se vettä Veikko? Elä. Ei. Niin missä sä oot? Siinä. Älä. Miksi sä tapoit mut? Mitä vittua? Miksi sä koitit tappaa minut? En mä tappanut sua. Tippuinen kyrpää! Vittu iskä vetää kun on ralleja. Tää oli partakarva, perse näkyy. Iskän perse näkyy. Mitäköhän tuntuu, jos sä seivaat sun palleja karvoin, sit sun vitu
esinahkaan se vittu reuna jää siihen saatanan leikkurin väliin. Ai leikkääks siellä ruohonleikkuraa se karhu? Eikö ei sulla oo? Niin mitäköhän kävis, jos Oi, teippais munan porakoneeseen. Teippaa Okei, munan joo, porakoneeseen joo, silleen, että se kaikki vetää yli, sen semmoselle kaikki vitun rullalle. Kys. Kys. Osa mua. Siis te ootte ihan sekaisin. Eikö kato mikä mulla on salaa, kato. Se on Luka, voi. Eikö kato mikä mulla on. Älä ammu mua, älä ammu mua. Luka tulee. Luka! Eikö älä tapa minua! Joink. Älä tapa mua! Älä tapa mua. Mä rakensin seinäsen eteen, kun se on suuri, se koitais pannata mua sinne. Älä tapa mua. Älä raiskaa mua. Mit? Oh, daddy, fuck me. Oh. Fuck me too. Raivo sun. Semmonen vitun raivoimeskely. Se on raivoimeminen. No moi. Semmonen raivolutkutus. Niin sä oot... Onks Kuulostit ihan mun faijalta. No niin. Älä säkää mua. Lukaräjä. Mistä lähtien tiivaaminen on sallittua? Nummerkar! Oot homo, sammut mua. No niin, oot sinäkin. Oot homo, jos sammut mua. Se on jo. Hullu Ota homo, jos rakukuvake sammut. on jo homo. Oot homo, jos sammut. No niin, homo. Homo, mut mä oon puomo. Momo. Sä oot homo. En oo. Mennään oikeeta peliä. Voi vitsi, mä just sammutin. Mä voin tulla oikeata peliä. Eikä Okei, mennään oikeeseen peliin. Eikö ota mut rajusti. Oh. Joo. Joo. Joulutti pääkin. Kela. Kuule. Sä meet vessaan. Kaivaa! Sitten sä otat sen Ota fucking... mahtia. Sit sä otat sen... Sori, lause jäi kesken. Joo, sit sä otat sen fucking vessan yläosan pois. Ei Olet sitä oma kantta. Sit selkänojasta sen yläosan pois. Vedät sinne paskat. Sit kun sä vedät sen vessan, niin se vesi on harmaat. Oota koskaan paskonut kilon paskaa? On. Seuraava kerran... Mä paskon seuraava 3 viikon päästä. Pidättelen sitä. Ja sen jälkeen mä paskon vaan Ole päälle. ja hiljaa. paskon päälle Luka. aina. Luka! Luka! Oot homo, sä oot mikäl? Joo, ei oo mikäl. Luka! No. Mennään 200 duo. 300. Trio. Haista vittu. Ei, Haista vittu! Okei, kenestä mennään duo? Juu, mennään. Trio. Luka, ättää pyyntö. Luka! Ättää pyyntö. Luka, hyväksy. Ai, Luka on jo. Voi vitu huora. Mulla on muuten ääni, koska mä en enää huu. Joo. Mitä? Oottakaa, mä panen readyä sitten, kun mun ruoka on valmis. Siinä 4 minuuttia. Ja Okei, sä mä kuulostat siltä. Katso mun hienot muuvit. Joo. Okei, pojat, mä lopetan kuvaamisen.